Todisois päivä pulkassa meikäläisellä ja kotiot tästä on kovasti hipsimässä ja kello on jo 5. 5, ajatelkaa 5 ja mä en oo syönyt yhtään mitään. En oo mitään laittanut kuin 2 kuppia kahvia aamulla naamariin ja siinä on meikäläisen sapuskat tälle päivälle. Ja tuli hommattua PS3:lle. Mulla ei tätä ollut aikaisemmin, kohta mulla on näitä kaikki nää. Resident Evil. Operation Raccoon City on Resident Evil. Sitäkin pääsee jossain vaiheessa kunnolla pelaileen. Sitten näitä anime-piirrettyjä tykkään ehdottomasti. Voi olla huikee Blu-rayina. Sitten täällä on tällainen elokuva Blu-rayina. Sitten olisi tällainen elokuva. Varmaan ihan Helmi. Kassi. Sitten olisi tällainen elokuva. Löytyy. Tämmönen Van Dammelta ja Van Damme ja sitten toi hitto. Van Damme ja sitten tää näyttelijä, tää Lundgren, Van Damme ja Tom Lundgren esittää tähdittää. Sitten tässä olisi vielä viimeisenä, mut vähempänä, Star Wars, Lego Star Wars, PS4. Sellaista kasaa tällä kertaa meikäläisenä tässä. Ja kassi on taas ihan täys. Tabletti on messissä. Voi jättä, kun tää ei mene kiinni. Mä joudun laskeen teet nyt sinne, kun yhdellä kädellä on hankalaa. Laittaa kassia kiinni, te joudutte olemaan siellä. Nyt te, sori, kun te joudutte olemaan siellä. Katteleen ilmaa, katteleen taivasta nyt, kun mä en pysty yhdellä kädellä laittamaan kassia kiinni, kun se ei onnistu. Yhdellä kädellä se ei vaan vetoketju mene kiinni, vaikka sä kuinka vedät sitä vetoketjua, niin se aina kadittaa, jos yhdellä kädellä vedät vetoketjun kiinni, niin se aina kanittaa yhdellä kädellä. Sitten kun saatat toisella kädellä kiinni, se vetoketju menee luikauksella kahdella kädellä kiinni. Sitten kun sä yhdellä kädellä koitat, niin ei tule kuuloonkaan. Laittaa yhdellä kädellä sitten. Joo, meikäläisen alkaa olla aika rouhea tää partaosastokin jo. Ei leikata. Kohta 2 kuukautta kasvattanut partaa, niin ei leikata vielä. Tai en ole leikkaamassa ollenkaan, niin kuin mä sanoinkin. Joo, mä olen tässä nyt sinne kotios syömään ja suihkuun ja katsoo sitten, että minkälaiset pyykit mä pistän tuleen taas, että pitää laittaa pyykkiä tulemaan. Alkaa vaatteet loppuun. Mulla on kohta 2 tai 3 koneellisen verran pyykkiä pitäisi pestä. En mä pysty peseen kuin koneellisen kerralla. En mä voi pestä 2-3 koneellista yhdellä päivässä. Ei tilat riitä pesemiseen. Mut joo, nyt mä lähden hipsimään kotiin päin ja katsotaan, mitä tää loppuilta sitten makaa ja menee. Eli päivä on täys ollut jo kauan aikaa sitten ja mun olisi näin. Tunti sitten päässyt kotiin ja kello on jo vähän yli 5 jo, että se on kohta nukkumaan mennyt aika tässä hetken päästä. Ei tässä kauaa kerkeä mitään touhuaan, kun se on nukkumaan. Näin. Semmonen tapaus. Näin se meni se meikäläisen maanantai sitten. Nyt kotiin ja syömään ja vähän ottaan kahvia ja sitten hetken päästä suihkun kautta olla käydä suihkussa, sitten hetken olla ylhäällä ja sitten ei muuta kuin nukkumaan ja siinä meni maanantai. Mitäs sai maanantaina, eikä oikeastaan yhtään mitään. Nyt tämmönen maanantai meikäläisellä, ei muuta kuin oikein mukavaa päivän jatkoa tai iltapäivän jatkoa teille kaikille. Näin se vaan se meikäläisen maanantai luikahti tästä. Luikahti tällä. Ei muuta kuin oikein mukavaa maanantaita teille kaikille ja hyvää viikkoa kaikille. Onneksi ei nyt saada, kun meikäläinen kotiin menee. Näihin kuviin ja näihin tunneille.